En. Mä oon Seija Kuuba. Mä oon voittanut Iskelmä Finlandia ja soin koko ajan joka paikassa. Mites kauan ajatella, että tätä salailua jatketaan? Lauri rakastaa mua. Niin, minäkin rakastin meidän mustia, mutta en mä ajatellut sen kanssa parisuhteeseen ryhtyä. Jos tämmönen järjestely tulee julki, sit vedetään hirveet lömpit. Valehtelit mulle päin naamaa! Sä lupasit vapauttaa Laurin. No ei se kyllä mikään mun pankki oo ollut. Ja sua ei haittaisi, että mulla olisi perhe toisen kanssa. Ei yhtään. Mä oon vähiten mustasukkainen ihminen, joka mä tiedän. Mä olin sun kyydillä. Etkä sä muutenkaan voit noin vaan häipyä. Tiedoksessa me kyllä nähdään, että sä oot siellä. Ja sitten kuitenkin maailma sortuu. Anteeksi, mutta mä en oo tottunut harrastamaan seksiä ilman rakkautta. Ja tietysti ensimmäinen mies, joka ajattelee noin, osuu mun kohdalle tässä tilanteessa. Sä oot oikeesti rakkautta syövä musta aukko, joka ei tuu koskaan kylläiseksi. Mä oon tosi nöyrä ja epäitsikäs ihminen. Ei kun sä vaan meet ja teet ihan mitä sä haluat. Seija se vetää sooloa ja muut saa laulaa taustoja. 70 on uusi 60, vai mitä ne sanoo? Jumalattara ei täytä vuosia. Yhden sanon